Tänne se on aina kuulunut, syntymään vahvoista juurista, Tapiolan honkien helmoihin. Ainoa, joka ei halunnut kasvaa vain isoksi, vaan sydämeltään suureksi. Ja niin se on kasvanut jo 10 vuotta. Allavirtaavan metron voimasta, arkkitehtuurista, luonnosta, ihmisistä, iholle hiljaa hiipien, kotoisaksi ja uniikiksi tilaksi. Kauniin vaaliaksi, kiireen kadottajaksi ja kestävän puolustajaksi. Kauppakeskukseksi, joka piilottaa ilon arjen sisään ja antaa löytäjän pitää.